Ja välillä kun ei jakseta kokeilla liikkeitä, niin tehdään jotain ihan muuta. Mutta kaikki saa vapaasti liikkua. Ja sitten kun me tehdään koreografia, niin mä teen sitä ja sitten lapset tekee. Jokainen lapsi tuo oman liikkeensä siihen. Ja sitten me yhdistellään ne liikkeet ja siitä syntyy sitten koreografia. Ja tässä nyt kun näitte, niin tässä oli kaikkien liikkeitä mukana ja lapset oli itse tehneet. Ja nyt voitte antaa sitä aplodit lapsille. Sitten mä halusin antaa kaikille tämmöisen pienen lahjan tästä kuluneesta kaudesta. Kiitos kaikille, että saatte musiikkia, että voitte tanssia koko kesän. Se on pikku Prialle, ole hyvä. Ja sitten on Rauha, ole hyvä. Ja Anette, hyvä. Lahja. Ja Lea. Ja Priia. Näin. Ja oikein mukavaa kesää.